Tässä tulee yksi BMX-hyppy, mutta normaalisti tämä tyyppi hyppää vain tuolla valkoisella pyörällä. Nyt tää yksi taas täällä hyppii. No niin eppisiä. Tilatkaa kanava muuta. No niin, tässä on niinku Kasper tässä hyppimis- ja keulimiskanassa näissä jutuissa. Niin tässä on tää juttu, me tehdään näitä klippi, kun meidän edellinen hyppyri tuhottiin. Joku traktori, mutta tässä on meidän uusi paikka, missä me yleensä hypitään. Niin tästä tulee kaikki eri videoita ja tälleen. Tilatkaa, kommentoikaa kaikkea, mut se on moro. Ja nauttikaa klipeistä. Niin, jos varmaan ihmettelet, kun me ei editoida näitä meidän videoita. Siinä yksi syy. Me ei niin pystytä siirtämään koneelle, me yritetään nyt vielä, mutta sit kun saadaan siirtyä niin koneelle, me jotenkuten osataan editoida, mutta kännykällä se on vähän vaikeampi juttu, mutta tästä tulee vähän kusinen kännykä, kun ei olla editoitu yhtään videoa, mutta pelivideot, kun tulee tätä MVPB, Ghostia ja näitä kaikki pelivideot, ne tulee editoimaan, mutta nytten, näyttäkää hypystä.